Miksi helvetillä uhkailu kuuluu kristinuskoon? Koska Raamatun Jeesus varoitti helvettiin joutumisella enemmän kuin kukaan toinen. Ensiksi on todettava, että helvetistä puhuminen on vaikea aihe, koska aihe herättää vastenmielisyyttä ja pelkoja. Kuitenkin Jeesus, joka tuli pelastamaan syntisiä, varoitti helvetistä enemmän kuin muut. Hän tiesi ja tietää, mikä vaara jokaisella ihmisellä on ajallisen elämänsä ja kuolemansa jälkeen. Mistä me tiedämme, mikä helvetti on? Minkälaisesta paikasta Jeesus varoitti? Jeesus kertoo, että helvetti on ruumiillisen vaivan paikka. Ihminen saa jumalattomien ylösnousemuksessa oikean ruumiin, jossa hän kokee janon, korkean lämpötilan, vastenmielisen hajun, matojen ja pimeyden piinaa. Helvetti on henkisen masennuksen paikka, mistä puhuu ilmaus itku ja hammasten kiristys. Tässä ilmaisussa kuvataan sitä, että helvetissä ihminen tuntee surua ja vihaa. Helvetti on moraalisen rappion paikka. Ero Jumalasta on samalla ero hyvyydestä, jonka ainoa tosi lähde on Jumala. Helvetti on sosiaalisen autiuden paikka. Ihminen on yksin tuskansa kanssa. Helvetti on hengellisen kuoleman paikka. Helvetti on iankaikkista ja jatkuvaa erossaoloa Jumalasta. Siellä ei ole Jumalaa, jota ylistää. Kaikki yhteys jumalalliseen on menetetty. Rukous on turhaa, ihmisyys katoaa ja Jumalan kuva on täysin pilattu. Henkilökohtainen romahdus on tosiasia. Kirottuna oleminen jatkuu iankaikkisesti. Jeesus puhuu evankeliumeissa usein karkottamisesta, ulos heittämisestä, ulos jättämisestä. Hän piti helvettiin joutumista siis pahimpana asiana, mikä koskaan voisi ihmiselle tapahtua. Miksi kaikkina aikoina ihmisiä on peloteltu helvetillä ja helvettiin joutumisella? Pelottelu pohjautuu Jeesuksen opetukseen helvetistä. Jeesus sanoi, ettei hän puhuisi mitään, mitä Jumala ei ollut ensin sanonut hänelle. Jeesus sanoo, ettei hän puhu ainoastaan totta, vaan on itse totuus. Luotammeko Jeesuksen sanoihin? Jeesus nosti usein esiin kysymyksen henkilökohtaisesta luottamuksesta hänen sanoihinsa. Hän sanoi, jos ette usko, kun minä puhun teille maallisista, kuinka te uskoisitte, jos minä puhun teille taivaallisista? Jeesus itse on siis pääasiallisin helvettiä koskevien tietojemme lähde. Ilman hänen opetuksiaan olisi lähes mahdotonta kuvailla helvettiä. Väite, että rakkauden Jumala ei voisi koskaan lähettää ketään helvettiin, on samalla väite, että tuntee Jumalan luonteen paremmin kuin Jeesus itse. Jeesus sanoo, menkää sisään ahtaasta portista. Monet menevät avarasta portista ja laveaa tietä, mutta se vie kadotukseen. Miten ahdas onkaan se portti ja kapea se tie, joka vie elämään, ja vain harvat löytävät sen. Nykyään julistuksessa tie ja portti helvettiin on tehty niin kapeaksi, että tuskin enää kenenkään ajatellaan joutuvan sinne. Tällainen julistus on ihmisten ja kuulijoiden pettämistä. Jeesus sanoo, minä olen A ja O, ensimmäinen ja viimeinen, alku ja loppu. Autuaita ne, jotka pesevät vaatteensa. He pääsevät syömään elämän puusta ja saavat mennä porteista sisälle kaupunkiin. Ulkopuolelle jäävät koirat ja noidat, irstailijat, murhaajat ja epäjumalian palvelijat ja kaikki, jotka rakastavat valhetta ja noudattavat sitä. Nykyään helvetistä halutaan mieluummin vaieta kuin nostaa sen kauhistavuus ihmisten tietoisuuteen. Esimerkiksi vanhassa vuoden 1938 virsikirjassa oli vielä virsiä, joiden otsikkona oli onneton iankaikkisuus. Seuraavat vanhan virsikirjan virren 610, 7-8 sanat kuvaavat hyvin sitä paikkaa, mihin ihminen voi joutua. Mun väriseepi kaikki jäseneni, kun ajatuskin johtuu mieleheni. Suur kuinka onkaan vaiva helvetin, voi iäisiin se kestää aikoihin. Voi kadotus, sun liekkis hirmuisuutta, voi tuskaa tuota lakkaamatta uutta.
Voi pimeyttä ilman valoa, voi ikivaivaa ilman toivoa. Mutta sama virsi jatkuu säkeissä 12 ja 13 luoden vielä eläville toivoa. Suo mulle anteeksi synnit, Isä taivaan, ansainnut olen kyllä suuren vaivan. Helvetti eessä mulla avoin on, jos tuomitset mun mukaan ansion. Ah meren hiekan, taivaan tähtein lailla, syntini suuret ovat, määrää vailla. Vaan kaikki maksoi Jeesus verellään, ja kuolollaan mun auttoi elämään. Toivon meille kaikille onnellista iankaikkisuutta. Jeesus vain voi pelastaa ihmisen joutumasta helvettiin, kun ihminen ajallisessa elämässään kääntyy Jeesuksen puoleen, tunnustaa syntinsä, hylkää ne ja uskoo Jeesuksen veressä ja nimessä kaikki syntinsä anteeksi ja elää jatkuvassa uskon kuuliaisuudessa Jumalaa kohtaan.